No niin, siellä lähti kans. Nyt lähtee täälläkin. Hyvin lähtee, ei mitään. Ei mitään. Eihän se ole kuin sisään ajettu vasta 82, joka sä, et sä täyttä kaasua vielä ole koittanut, ei saa. En ole uskottanut. Ihan vaan pintakaan. Niin, ei sitä saakaan. Joo. Eikö ollut tuotteessa se pitkään päästä jäässä? Heti vain. Ei tiukka. Sullakin on niin vähän ajettu, että sä et täyttä kaasua vielä voinut laittaa. Ei, puoli kaasua. Ei saa. Niin. Ei, tää on sisäajo. Se on sisäajon vaiheessa, kato. Kyllä. Lupaa täyden kaasun avaukseen, eikö se ole vasta 126 vuotta? Se on puolet jotain. Vielä lisää, niin kyllä sitä lähtee. Sitä luokkaa. Näin se on. Kaho! Ei lähdessä. Ei ole vielä luottoa siinä vehkeen. Ja kaikki, siellä käy vaan. No niin. Tää rupeaa olemaan parasia jotain. Joo. Hyvin paukkaa. Tää lähti helppo. Lähti. Joo, harmi vaan tuo palovamma, mikä tohon tuli tuo. Tähän. Vaurio. Tähän on muuten niin uuden näköinen. Onko?